Hei ja tervetuloa kaksikieliseen Alla Med-webinaarisarjaan, jossa teemana meillä tänään kulttuurinen osaaminen urheilussa, erityisesti kohtaaminen ja ymmärrys. Hej, varmt välkomna till tvåspråkig Alla Med webbinariumserier. Vår teman idag är kulturell kompetens i idrotten, särskilt bemötande och förståelse. Jag heter Abdirahman Sugulle och ska berätta lite om mig själv först. Förstås, jag är 28 år, fotbollsdomare i division 1, fjärde domare i Veikkausliiga samt studerar till socionom. Och genom mitt arbete och hobby som domare har jag mött barn och unga med väldigt olika bakgrunder. Så min relation till det här teman idag är både personlig och professionell, eftersom jag har länge varit verksam inom idrotten, förstås som domare, och i den här rollen mötte man människor och unga ofta under press, och jag har lärt mig mycket om det. Samtidigt jag kommer från mångkulturell familj och bakgrund där kulturella skillnader och förståelse är inte bara teori, det är vardag verkligen. Hei, kuten tuossa äsken sanoinkin ruotsin kielellä, nimeni on Abdirahman Sugulle. Toimin tällä hetkellä jalkapalloerotuomarina ykkösdivisioonassa, miesten ykkösdivisioonassa ja 4. erotuomarina Veikkausliigassa ja opiskelen myöskin sosionomiksi. Mun oma suhde tähän teemaan on totta kai sekä henkilökohtainen että ammatillinen mun taustastani erotuomarina, ja mä oon toiminut pitkään urheilun parissa. Ensin harrastajan roolissa ja sitten reilu 13 vuotta tulee nyt täyteen erotuomarina. Ja tässä roolissa mä oon kohdannut monia tosiaan lapsia ja nuoria, joilla on hyvin erilaisia taustoja. Heidän kanssa on täytynyt löytää useasti paineen alla, monesti ilman yhteistä kieltä jokin ratkaisu. Ja tosiaan totta kai lisäksi mun oma tausta ja perhetaustani on monikulttuurinen, ja arjessa kulttuurierot ei ollut pelkkää teoriaa, vaan arkipäivää, joten lähestyn myöskin siltä näkökulmalta. Det här är ett citat av långdistanslöparen Mustafa Muse. Och han har sagt så här i sitt tal att när jag började med idrott kramade den blivande tränaren mig varmt och presenterade mig för hela laget med orden: låt oss ta hand om den här pojken. Om vi läser igen och igen det här citatet och förstår och verkligen tar till oss vilket styrkan den här citaten här, eller den här handlingen som Mustafas tränaren har gjort, kan vi packa ihop våra kammorna idag och avsluta vårt webbinarium här. Särskilt den här citaten är så starkt. Kun aloitin urheilun, tuleva valmentajani halasi lämpimästi ja esitteli koko muulle joukkueelle saatesanoin: pidetään tästä pojasta huolta. Näin on sanonut meidän kestävyysjuoksijamme Mustafa Muse. Tämä sitaatti, jos me luemme, ymmärrämme ja sisäistetään tämän teon arvokkuus, minkä hänen valmentajansa, Mustafan valmentaja, teki, me voitaisiin omasta mielestäni pakata
kamat tältä päivältä ja päättää tämä webinaari tähän. Ei kirjaimellisesti, mutta tässä on tämän koko homman ydin, että totta kai on erilaisia kulttuurieroja, mutta ensisijassa me kohdataan ihminen, nuori, taustasta riippumatta. Och om vi går fram till i vår teman idag, vad betyder egentligen kulturell kompetens? När vi talar om kulturell kompetens tänker vi oftast på en lista av saker, vad man får göra i olika kulturer, vad man inte får säga, hur man undviker att kränka någon. Och jag vill säga redan i början, det är inte kulturell kompetens. Och kulturell kompetens handlar inte om perfektion eller om att aldrig göra misstag. Usein kun me puhutaan kulttuurisesta osaamisesta, meille monelle tulee valitettavasti usein lista asioita mieleen, että mitä missäkin kulttuurissa saa tehdä, mitä ei saa sanoa, miten ei loukkaa ketään. Ja mä haluaisin heti alkuun kumota nämä kaikki listat ja sanoa alkuun, että kulttuurin osaaminen on paljon muuta kuin täydellisyyttä eikä virheettömyyttä. Eli kulttuurin osaaminen ei tosiaan ole täydellisyyttä eikä virheettömyyttä, vaan päinvastoin me kaikki tehdään virheitä. Se ei tarkoita, että meidän pitäisi tuntea kaikki kulttuurierot ja kaikkien kulttuurien tavat, että oltaisiin aina varmoja, mitä toinen ajattelee, tai että me ei koskaan saataisi mokata näissä tilanteissa. Kulttuurisessa osaamisessa ennen kaikkea mitataan ja tarvitaan asennetta, eli aikuisen halua ymmärtää, kykyä pysähtyä ja rohkeutta kysyä nuorelta, kun tilanne vaatii. Ja erityisesti urheilussa tämä on erityisen tärkeää, koska tilanteet ovat nopeita, tunteet hyvin usein käy aika korkeuksissa ja roolijaotkin on selkeitä. Ja tosiaan silti jokainen ihminen tuo harrastuksiin ja urheiluareenoille ja kentille sen oman historian, kielen ja tavansa olla, joten meillä pitäisi olla pohjimmilta tarkoitus ymmärtää, kysyä ja toimia kunnioittavasti toisiamme kohtaan. Och när vi pratar om interkulturell kommunikation inom idrotten tycker jag att en av de största utmaningarna inom idrotten är att samma beteende kan tolkas väldigt olika. Och om vi tar till exempel de tre exemplarna vi har här. Första, ögonkontakt. I vissa kulturer är direkt ögonkontakt ett tecken på respekt och ärlighet. Och sen i andra kan det uppfattas som utmanande, och särskilt när det kommer från auktoritet. Och sen nästa exempel, kroppsspråk eller röstläge. Vissa uttrycker sig högljutt och med mycket gester. Det kan vara engagemang, inte ilska. Och sen andra kan vara tysta och tillbakadragna. Och det betyder inte att de är inte ointresserade. Och sen synen på auktoritet. Som domare har jag märkt att förhållandet till auktoritet varierar stort emellan olika kulturer. Vissa ifrågasätter öppet och andra vågar inte säga något alls, även om de inte förstår.
Så som jag har sagt tidigare, vi måste stoppa, försöka förstå varifrån kommer det här beteendet och sen våga fråga. Mielestäni yksi suurimmista haasteista urheilussa on se, että sama käytös voidaan tulkita hyvin eri tavoin. Jos otetaan esimerkiksi muutama esimerkki, jotka meillä on tuolla ylhäällä. Ensimmäiseksi katsekontakti. Tietyissä kulttuureissa suora katsekontakti on merkki vaikkapa kunnioituksesta tai rehellisyydestä, uskalluksesta katsoa toinen silmiin, kohdata toinen. Jossain toisessa ihmisessä taas se voi tuntua uhkaavalta tai jopa epäkunnioittavalta. Toisena esimerkkinä eleet ja äänenkäyttö. Joku saattaa puhua kovaa ja käyttää paljon käsieleitä. Tämä voi olla pelkästään intohimoa, ei aggressiivisuutta. Toinen taas voi olla ihan hiljainen ja vetäytyvä. Se ei taas tarkoita, että olisi välinpitämätön tai ettei häntä kiinnostaisi. Auktoriteetti taas kolmantena esimerkkinä. Mä oon erotuomarina erityisesti huomannut, että suhtautuminen auktoriteettiin vaihtelee hyvin paljon. Jotkut kyseenalaistaa päätöksiä avoimesti, toiset taas ei uskalla sanoa yhtään mitään, vaikkei ymmärtäisi. Ja sitten tullaan siihen tärkeimpään osioon, jos me tulkitaan nämä reaktiot vaan siitä omasta kulttuurisesta vinkkelistä, kulttuurisesta näkökulmasta käsin, voi syntyä hyvin usein konflikteja. Mutta kun me pyritään ymmärtämään, että taustalla voi olla kulttuurisia eroja, pysytään rauhallisina, pystytään rauhoittamaan tilanteita, toimimaan rakentavammin, kuten tuossa edellisessä diassa käytiin, pysähtyä, uskaltaa kysyä. Ja tärkein kysymys tässä nyt ei ole, että miksi tuo käyttäytyy noin, vaan mitä minä valmentajana, joukkueenjohtajana, joukkueen toimihenkilönä, aikuisena voisin tehdä, jotta tämä tilanne toimisi jatkossa paremmin. Inom idrotten möter vi också mycket konkreta, kulturella och religiösa frågor. Till exempel klädsel. För vissa är de idrottskläder självklara och sen för andra kan det stå i konflikt med religiösa eller kulturella värderingar. Och till exempel att fasta, göra ramadan. En idrottare kan vara närvarande men ha mindre energi. Och det handlar inte om bristande motivation utan om livssituationen. Och sen hälsning och fysisk kontakt. I vissa kulturer är det naturligt att ha fysisk kontakt med varandra och sen i andra undviks den särskilt när det händer mellan olika kön. I dessa situationer är det viktigaste inte att ha alla svar utan att våga ta dialogen. Vi vågar i en fråga och diskutera med barnen och också ungdomar och också med föräldrarna. Oftast räcker det att fråga, hej, är det här okej för er? Eller finns det något vi borde ta hänsyn till? Och det här skapar trygghet. Att folket börjar tänka, hej, de tänker på mig eller de tar mig seriöst och min saker allvarligt. Urheiluhan on siitä hieno asia, että me kohdataan myös hyvin erilaisista taustoista tulevia ihmisiä, konkreettisia kulttuurisia, uskonnollisia tapakysymyksiä.
Yksi näistä voi olla esimerkiksi pukeutuminen. Joillekin se on itsestäänselvyys, että peliasu on tietynlainen, shortsit, teepaita, jalkineet. Toiselle taas se voi olla ristiriidassa uskonnon, perheen arvojen kanssa. Yksi toinen esimerkki on taas paasto, esimerkiksi Ramadanin aikana. Urheilija voi olla fyysisesti läsnä, mutta energiataso erilaiset. Ja on hyvä huomata, että tämä ei ole laiskuutta tai sitoutumattomuutta, vaan osa sitä elämää. Sitten taas kosketus tai kättely joissain kulttuureissa. Fyysinen kosketus on ihan luonnollista, kuten valtakulttuurissa täällä Suomessa. Toisessa taas sitä vältetään erityisesti eri sukupuolten välillä. Nämä saattaa näkyä haasteina. Tosiaan toisille taas se on ihan normiarkea. Ja meidän ei tarvitse näistä mörköjä tehdä, vaan nämäkin haasteet ratkeaa hyvin usein kysymällä eikä olettamalla, että kaikki toimisi samojen tapojen mukaisesti. Ja taas näissä tilanteissa tärkeintä ei ole, että me tiedetään kaikki vastaukset etukäteen. Kukaanhan ei voi olla valmistautunut näihin kaikkiin tilanteisiin, eikä olekaan velvoitetta, mutta kuten tekin nyt tällä hetkellä tätä webinaaria katsotte, niin iso arvostus ja hatunnosto teille, että olette valmiina ja avoimia tälle keskustelulle. Ja ei ole tärkeintä, että me tiedetään se oikea vastaus etukäteen, vaan että me ollaan valmiita keskustelemaan, ottamaan esille nämä asiat lasten, nuorten ja vanhempien kanssa. Ja usein jo se, että kysyy ihmiseltä, että hei, onhan tämä teille ok, onko jotain, mitä meidän pitäisi ottaa huomioon, niin tämä luo jo turvallisuutta ja luottamusta sekä seuran että kodin ja nuorten ja lasten kanssa. Hur skapar vi en välkomnande miljö sen? Jag tycker att det här är kanske den viktigaste delen av hela webbinarium. Och en välkomnande miljö skapas inte genom enstaka projekt eller värdeord, utan genom vardagliga handlingar som upprepas över tid. Jag vill lyfta fram 4 principer som jag tycker är väldigt viktigt när vi pratar om det här saken. För det första skulle jag säga att se människan eller ungdom och barn före bakgrunden. Varje idrottare, föräldrar och ledare är först och främst en individ, inte en representant för en grupp. Och jag tycker att det är stor och viktig sak den här, eftersom ungdomarna och barn är för trötta att varje gång representera deras bakgrund och inte vara som en individ i samhället, i skolan, i hobbyer. Så jag skulle säga att se dessa barn som människan och individ först, inte bara bakgrunden. Och för det andra, fråga istället för att anta. Och antaganden är en av de vanligaste orsakerna till exkludering, även när avsikten är god och vi kommer från goda platser. Och sen för tredje, jag tycker att vi skulle reagera direkt på olämpligt beteende när vi ser. Så vi säger många gånger vi har nolltolerans för diskriminering och rasism, men det försvinner inte av sig själv och tystnaden kan uppfattas som acceptans. Så vi måste verkligen ha nolltolerans för rasism och diskriminering. Och för det fjärde och sist men inte minst, vi måste göra inkludering synlig.
språk, bilder, exempel med kroppsspråk och normer signalerar tydligt vem som hör hemma och vem som inte gör det. Så vi måste utvisa med exempel om vi har till exempel kielimuuri, språkmurer mellan vuxen och barn. Och när människor och barnen och föräldrar känner sig välkomna ökar både motivationen, trygghet och engagemang mellan varandra. Eli kuinka me luodaan tervetullut ilmapiiri? Tämä on ehkä koko webinaaren tärkein kysymys ja osuus, joka nyt tässä tulee lopussa. Ja mä oon sitä mieltä, että tervetullut ilmapiiri ei synny pelkästään yksittäisestä huulikampanjasta tai julisteesta, joka me laitetaan seuran tilojen seinille, vaan arkisista teoista, joita me toistetaan siinä toiminnassa päivittäin. Mä haluaisin nyt nostaa esiin 4 konkreettista periaatetta. Ensimmäisenä mä sanoisin, että meidän täytyisi nähdä se ihminen, nuori, lapsi ennen sitä taustaa. Jokainen urheilija, vanhempi, valmentaja ja toimija on ensisijaisesti ihminen totta kai. Ei pelkästään edustaja jostain ryhmästä. Ja tämä on tosi akuutti mun mielestä pointti, koska nuoriso, etenkin monitaustainen maahanmuuttajataustaiset nuoret on kyllästyneitä aina edustamaan pelkästään sitä omaa taustaa, eikä olla vaan yksilönä. Ja toinen pointti tosiaan on se, että meidän täytyisi aina kysyä eikä olettaa. Olettaminen on hyvin usein yksi suurimmista syrjinnän lähteistä, ja vaikka sillä olisi aina hyvä tarkoitusperä, me hyvin usein syyllistetään oletuksiin, jotka sitten saattaa pahimmassa tapauksessa johtaa syrjintään. Eli taas edelleen pysähdytään, uskalletaan kysyä ja toimia sitten näiden pohjalta. Kolmantena meidän täytyisi reagoida epäasialliseen käytökseen heti, kun me se havaitaan. Oli se sitten rasismi, syrjiminen, ulos sulkeminen, niin nämä kaikki ongelmat ne ei kato itsestään. Ja jos me pysytään hiljaa ja vaiti, niin hiljaista hyväksyntää kirjaimellisesti tapahtuu. Eli 4. meidän täytyisi tehdä näkyväksi, että kaikki on tosiaan tervetulleita. Esimerkiksi jos on kielimuuria, niin kuvien käyttäminen, kroppa, esimerkkien käyttäminen ja toimintatapojen läpikäyminen monella eri tapaa kertoo paljon siitä, että ollaan valmiita tekemään niin sanotusti se extra maili. Ja tämä tervetulleen ilmapiirin luominen niin on mielestäni hyvin tärkeää ja konkreettista, sillä jos lapsi, nuori urheilija tai hänen perheensä ei koe olevansa tervetullut, niin sitoutuminen, sitoutuminen saattaa laskea, motivaatio saattaa laskea ja tosiaan sitä kautta sitten kärsii harrastaminen. Mä oon vienyt teiltä hyvin paljon ja arvokasta aikaa. Kiitos kärsivällisyydestä teille. Ja mä haluaisin tähän loppuun sanoa, että urheilu on usein se ensimmäinen paikka, jossa ihminen tuntee kuuluvansa johonkin yhteisöön todenteolla ja me päätetään, onko se kokemus turvallinen vai poissulkeva. Ja tosiaan pyritään olemaan se turvallinen kokemus ja vaihtoehto nuorelle. Jag vill avsluta med att återvända till idrottens viktigaste saken. Jag skulle säga att idrotten är ofta den första platsen där en människa eller individ känner att hen hör till en gemenskap, och det är vi som avgör om den upplevelsen blir trygg eller
uteslutande och jag hoppas att vi väljer första alternativen att vara trygg upplevelsen för alla. Tack för er tid och för det viktiga arbete ni gör inom idrotten, alla med. Hei, kiitos teille ajastanne vielä kerran ja tärkeästä työstä, jonka teette urheilun ja kuuluvuuden eteen. Tuosta alhaalta löytyy mun yhteystiedot. Olkaa yhteydessä, jos teillä heräs mitä tahansa kysyttävää. Kiitos. Tack. Hej då.